Tchadam, Rahapodin jaksoa 327. Tähän mä en nyt löydä mitään auton numeroa. Ei Bemarin enkä minkään muukaan. Bemarilta ei ole vielä tullut tämmöistä, mutta ehkä sitten ensi kerralla. Mutta hei, meiltä on paljon toivottu sijoitusaiheita. Joo. Ja tänään pesee ja linkua ja kova. Kyllä, pesee ja linkua, joo. No. Ja aloittaa semmoisella hienolla uutisella. Me ollaan oltu mukana tässä. Niin Suomen suosituin rahasto. Kyllä. Mitattuna osuudenomistajan lukumäärällä, niin se on Nordnet Indeksirahasto Suomi ESG. Ennen vanhaan Superrahasto Suomi nimellä tunnettu. Joo. Se ei välttämättä suosittu tämän nimen takia. Tämä on aika nimihirviö. Niin, mikä se nimi nyt olikaan? Nordnet Indeksirahasto Suomi ESG. Okei. Okay. Ja sen takia porukka ei sitä varmaan valinnut. Jotain muuta siinä täytyy olla. Niin, kyllä. Voisiko se olla se, että se on niin kuin, siinä ei ole kuluja? Katsotaan. Me ollaan oltu mukana tässä tarinassa ja nyt me voidaan vähän niin kuin behind the scenes -tyyppisesti katsoa sitten, että mitä tämän matkan aikana on tapahtunut, koska tämmöinen pieni toimija kuin Nordnet, tämmöinen lilliputti, jossain vaiheessa lanserasi tämmöisen rahaston ja sitten se on tässä vuosien varrella jonkunnäköisen myötätuulen takia kasvanut sitten Suomen suositummaksi rahastoksi. Joo, mikäköhän se secret sauce tässä on? No, se selviää. No mutta tällä hetkellä joka tapauksessa yli 200 000 suomalaista, ne on täysin hullaantunut siihen. Kyllä. Ja ihan oikeutetusti. Et niin kuin me tiedetään, niin kaikessa muussa ihmiskunnan tekemisessä, niin jos et sä mitään ymmärrä mistään, niin yleensähän se on niin, että jos sä maksat enemmän autosta tai ravintolasta tai purjeveneestä tai lääkäristä tai mistä ikinä, niin saat parempaa. Mutta sijoittamisessahan tämä luonnonlaki lainausmerkeissä ei pidä paikkansa, vaan populaationa niin tiedetään, että minimoimalla kulut, niin tiedät jo tänään, että 20, 50, 100 000 vuoden kuluttua, niin sä oot tuotoltas kaikkiin muihin verrattuna, niin sä oot ylimmässä neljänneksessä. Täysin 100 varmasti. Okei. Aika jännä juttu. Tämä on eroa kaikista muista. Mutta nyt pakitetaan vuoteen 2014. Kuten kaikki muistaa, niin silloin vielä Jyrki Kataisella oli six-pack. Voi hänellä olla vieläkin six-pack, mutta kyllä se aika laiha on. Mutta silloin hänellä ainakin oli. Ja silloin myös tämä tarina saa alkunsa. Ja Nordnetille mietittiin silloin, että me ollaan välittäjä, välitetään osakkeita, rahastoja, mutta meillä ei ole omaa rahastoa. Niin mitä ihmettä, että pitäisikö meillä olla semmoinen? Ja mietittiin, että no totta kai me tarvittaisiin joku semmoinen hyvä sisäänheittotuote. Semmoinen, joka kiinnostaa mahdollisimman montaa, sopii mahdollisimman monelle. Ja sitten varmaan ominaisuudetkin pitäisi olla semmoisia, että mahdollisimman moni kiinnostus siitä. Joo, ja niinpä sitten Nordnet tällaisena haastajana niin toi tosiaan nämä nollakuluiset rahastot kaikkiin Pohjoismaihin haastamaan markkinoita ja tavallaan herättämään sitä keskustelua siitä, että mistä niin kuin rahastossa maksetaan, että mikä on se homman nimi. Ja mä muistan silloin, kun se Superrahasto Suomi, millä nimellä se silloin meni vielä, niin kun se lanseerattiin, niin se oli niin kuin aivan julmeton niin kuin haudatun koiran metsästys. Mä muistan, että mä kirjoitin sellaisen bloginkin aiheesta, jossa kaikki käänteli. Kuka hautasi koiran? Tai? Joo, kaikki käänteli kaiken näköisiä kiviä, että missä tämä niin kuin täkö on, että missä tämä haudattu koira nyt on tässä kuviossa. Mutta sen rahaston pyörittäminen muistaakseni puhuttiin siitä, että sen kustannukset Nordnetille vuodessa oli 50-60 tonnia. Ja varmaan alkuvaiheessa joo. Niin. No ei se nyt varmaan siitä niin markkinointikuluna eihän toi nyt ole kovin kummonen. No sehän oli just näin, että sillä saatiin paljon niin kuin orgaanista näkyvyyttä ja näin ja sillä hyvä. Niin on normaalissa lähikaupassa sinne sisäheittotuotteeksi laitetaan kahvit tai banaanit. Että se kauppa saattaa myydä niitä sisäostohintaa edullisemmin. Tässä nyt vaan sattuu olemaan sitten rahasto. Ja rahasto sen takia, että rahasto on helppo aloittelevalla sijoittajalle. Se ymmärtää, siinä on helppo laittaa se tasasumma, pääsee pienellä mukaan. Ja jos kohdeetuskin on vielä semmoinen, että jollain tavalla sen ymmärtää, niin okei, mä en sijoittamisesta tiedä mitään. Pistetään nyt joku pikkubetsi ja lähdetään katsoa, mikä se on. Että naapuri on sanonut, että tämä on kova juttu, niin
mä menen sitten. Joo, ja sitten yleensä menee se 10 vuotta ja sitten tunkee päänsä kaiken näköisiin kalliisiin tuotteisiin ja sitten kun on tottunut ja kokenut sijoittaja, niin palaa sitten näihin niin sanotusti helppoihin ja helposti ymmärrettäviin tuotteisiin. Totta kai, tämä sijoitusmarkkina on vähän semmoinen, että sä annat sinne pikkurillin, se vie sen koko käden. Joo. Joltain, ei kaikilta. Ei. Mutta näitä Ruotsissa sä mainitsikin, että siellä oli entuudestaan ollut jo näitä rahastoja, että ruotsalaiset ei ollut mikään juttu. Ne tiesi, että tämä homma toimii, eli tämmöinen sisäänheittotuote, kun se tuodaan, niin se toimii. Mutta koska siellä oli se vastaavia tuotteita, niin vähän niin kuin mietittiin, että ei nyt tuotaisi ihan samanlaista tuotetta sinne. Ja sitten kuitenkin oli Nordnetilla 4 maata, Suomi, Tanska, Norja ja sitten se Ruotsi. Että mikä tuodaan? Tuodaanko semmoinen Nordic-rahasto, että otetaan sinne jokaiselta pörssiltä niitä isoja firmoja ja siitä tulee semmoinen Nordic-rahasto ja kaikki pystyy sitten sijoittamaan ja olisiko se Ruotsin kruunumääräinen rahasto ja päätäisikö sillä, mutta sitten siinä vaiheessa oli pakko tulla sitten esiin ja sanoa, nei, Håkan, ei! Suomalaiset haluaa vain parasta. Ne haluaa sijoittaa kotipörssiin. Joo. Ja ei missään nimessä nyt tehdä joku tämmöinen, mihin otetaan pelkkiä jotain ruotsalaisia isoa lappua, Volvo, Saabi, Ericssonia ja yksi suomalainen firma ja sitten pistetään siihen joku valuutaksi Ruotsin kruunu ja ei muuta kuin menokset. Ei se lähde lentoon. Suomalaiset haluaa niihin tunnettuihin nimiin sijoittaa. Kyllä. Ja silloin Håkka viimeistään tajusi, että okei, no sitten täytyy tehdä sillä tavalla, että jokaiseen maahan omalla valuutalla oleva rahasto, joka sijoittaa se kotipörssiin. Joo, ja näistä niin kuin muistaakseni näin, että tiukasti katsottuna, niin se Suomi-rahasto oli ainoa, joka oli siis ihan täysin 100% kulun vapaa silloin, kun se lanseerattiin, että vaikka näillä muilla rahastoilla ei ollut myöskään mitään kuluja, varsinkaan siinä alussa, niin sitten oli tällainen valuutonvaihtokulu, että jos se suomalaisena sijoitit näihin muihin pohjoismaalaisiin rahastoihin, niin se joudut maksaa sen 0,25 siinä merkinnän yhteydessä, ja sitten totta kai kun sä lunastat sen, niin sitten toiseen päin. Ja itse asiassa nykyään niin me tiedetään, että tanskalaisessa rahastossa, Tanskan niin sanotusta vanhassa superrahastossa, jonka nimi nyt varmaan on tällä hetkellä Nordnet-indeksirahasto Tanska ESG, niin Danmark, niin siinä on nykyään kulut. Joo, sinne tuli tuossa matkanvarajukulu tuosta markkinakäytännöstä riippuen, mutta se onkin ainoa poikkeus näistä. Mutta joka tapauksessa, eli otettiin vertailuindeksiksi tämä Helsingin pörssin OMXH25, eli sullekin todella tuttu indeksi, eli Helsingin pörssin 25 vaihdetuinta osaketta, eli likvidimmästä päästä, eli pistetään pörssivaihdon mukaan firmat listaukseen suurimmasta pienempään ja katsotaan, missä on raja menee 2 kertaa vuodessa, katsotaan tämä listaus ja sitten saattaa jokunen firma sieltä alapäästä tipahtaa pois ja pari tulla sieltä tilalla, mutta joka tapauksessa niin tämmöinen on se setti, mihin se rahasto sijoittaa. Joo, ja siis tällainen indeksihän luotiin Suomeen sen takia, että haluttiin tällainen johdannaisindeksi, eli indeksi, jolla pystyt niin kuin käymään kauppaa futuureilla. Ja koska Suomi on pieni markkina, niin haluttiin varmistaa se likviditeetti näissä olevissa osakkeissa, ja sen takia valittiin tällainen niin kuin siinä mielessä vähän poikkeuksellinen indeksi, että se koostumus tosiaan perustuu siihen vaihtoon eikä markkina-arvoon. Ja se on niin kuin mulle tuttu indeksi tosiaan. Mähän olin pääanalyytikkona Helsingin pörssissä ja vastasin siitä sen indeksin oikeudellisuudesta. Onneksi Eva Liljeblom Hankenista kävi siellä laskemassa sen, että ei syttynyt näppiksiä, koska siinä oli kuitenkin muutama triljoona euroa, niin kuin, jonka niin kuin, tavallaan niin kuin tuomittiin sitten, että kuka omistaa mitenkin, niin se on osan tästä kakusta, niin kuin siinä oli jo tolkuttomat johdannaispositiot siinä indeksin päällä pyörimässä, niin se oli kohtalaisen tarkkaa, että se 10 desimaalia on oikein. Ja sitten tosiaan sen jälkeen listattiin se Suomen ensimmäinen edelleen ainoa ETF, joka sitten tietenkin myöskin seuraa sitä samaa indeksiä, niin siinä se logiikka oli taas se sama, että koska siinä on jo johdonnaiset sen indeksin päällä, niin sitten tehdään vielä tällainen ETF, jossa siis käytännössä markkinan takaa, että sitten saa niin kuin yhdellä kaupalla ostettua pieniä määriä pienoiskoossa sitä niin kuin alla olevaa osaketta, jolla se pystyy siis hedgaamaan itseensä sillä. Niin.
Mutta toihan tapahtui 15 vuotta ennen tämän lanseerausta suurin piirtein, eikö näin ole, 10-15 vuotta. No joo, ei ihan, mutta joo. Mutta se oli sillä tavalla hyvä, että markkina oli tehty tutuksi. Kyllä. Eli periaatteessa oli jo olemassa yksityissijoittajilla olevia tuotteita, jotka sijoittaa samantyyppisesti, niin se vaan sattuu olemaan kulu silloin. Niin tämä oli periaatteessa semmoinen neitseellinen kenttä tulla tähän, että okei, tuttu kohde, sijoittaa näin, sijoitusrahastomuotoinen, ei ole mikään niinku jännittävä ETF, vaan ihan perinteinen sijoitusrahasto. Ja kertauksen vuoksi niin se ainoa ero siis on se, että osuudet on listattu sen sijaan, että sä merkitset rahastoa sillä, että sä siirrät rahaa rahaston pankkitilille tai lunastat sitä kertomalla rahastoyhtiölle, että nyt mä haluan lunastaa mun osuudet, jolloin se raha palaa sun pankkitilille, niin ETF:ssä niin nämä rahaston osuudet on listattu pörssiin jatkuvan kaupankäynnin kohteeksi, eli niitä voi keskivertoon normisijoittaja ostaa vain ja ainoastaan pörssistä. Ja sijoitusrahastossa kerran päivässä lasketaan tämmöinen NAV-arvo, eli se rahaston yhden osuuden arvo, ja se kerrotaan sitten. Kerran päivässä, ja sitten taas markkinoilla, niin sillähän käydään kauppaa koko ajan, mutta siellä täytyy sitten tietenkin olla vähän varovainen, että joku että niin kuin pitää seuraa sitä, että mikä se rahasto-osuuden niin kuin teoreettinen oikea arvo on, ettei ala niin kuin hosuessaan maksaa sitä liikaa tai myydä sitä liian halvalla. Että. Niin, no mä puhun lähinnä nyt tästä superrahastosta silloin, kun se... Niin. Okei, yes. Mutta sitten heitä piti käynnistää tämä rahasto. Eli Nordnet oli välittäjä, me ei oltu mikään rahastoyhtiö. Tarvittiin sitten apuri. Ja kuinka ollakaan? Meillä tuosta konsernisuhteiden perusteella valikoitu sitten tämmöinen Öhman. Ja sama omistaja sukua omisti Nordnetia ja Öhmania ja näin ollen. Ja Öhman oli myöskin niin kuin erikoistunut Ruotsissa. Se oli niin kuin Ruotsin Seelikson periaatteessa, eli oli tuonut sinne Ruotsiin nämä indeksirahastot isosti. Niin se vähän niin kuin Binde Danta, tehnyt tämmöisiä hommia aikaisemminkin. Mä en tiedä, pyörittääkö ne niitä tavarataloja, Öhmanin tavarataloja, onko se sama porukka. Joka tapauksessa he aloitti tämän rahaston hoitamisen, eli he osasivat tämän homman. Se ulkoistettiin siis heille, se oli Nordnetin rahasto, mutta se oli ulkoistettiin. Nyt tarvittiin vaan sitten, että aloittaa se myynti. Eli aloitettiin myymään vain Nordnetin asiakkaille. Joo. Eli onhan tämä nyt se, että kun sisäänheittotuote vain Nordnetin asiakkaalle 0 kuluilla, niin siinä on se, että siinä on jo kynnystä sitten, että asiakkaat saattaisi tulla. Niin. Että hetkinen, sitä saa vaan tuolta. Joo. Ruoho on vihreämpää sen aidan tolla puolella. Joo. Let's go there. Mä muistan hyvin silloin, kun 2014 loppukeväästä, oliko toukokuussa, kun me käynnistettiin tämmöinen niin kuin bookbuilding harjoitus tässä. Se kesti joku 2 tai 3 viikkoa muistaakseni. Ja silloin kerättiin niitä sijoittajia, jotka haluaa tulla tähän rahastoon. Ja silloin, kun rahasto starttaa, niin on usein tämmöinen bookbuildingin alussa, että se kaikki, jotka tulee sen tietyn periodin aikana siihen mukaan, ne saa sillä starttihinnalla sitten hyppää siihen, ettei tarvitse sitten matkan varrelta ostaa. Se on niin kuin rahaston käynnistämisessäkin niin kuin helppoa. Katsotaan, että mikä on se potti, se voidaan kertaheitolla sijoittaa markkinaalle ja that's it. Sitten se rahasto lähtee siitä liikkeelle. Joo, ja sehän on nyt selvää, että jos sä ostat rahaston tonnella, niin ne kulut on sitä isommat, niin siinä ei ole mitään järkeä. Että mitä isommaksi sen saa heti kättelyssä, niin sen parempi tietenkin. Mutta sitten sehän lähti kuin mopo Kaislikosta vai? Vai mopo? Onko se hauki muuttunut mopoksi? No joo, on kai sitä joku Kaislikossakin mopolla ajanut. Että. Niin. Muistaakseni 5000 asiakasta merkkasi se bookbuildingin aikana jo sitä rahastoa. Tämä oli ihmeellistä. Siis niin kuin Suomessa palstat oli kuumana, että mikä tämä on. Sähän jo mainitsit tästä, että kaikki etti nyt sitä haudattua koiraa ja kettua kolosta ja ties mitä sitten. Niin kuin, että jotain ihmeellistä tässä on, että kertokaa nyt, että onko mä tyhmä vai minkä takia tämä näyttää liian hyvältä ollakseen totta. Juuri näin. Mutta ja sehän oli se pointti, että siinä saadaan sitä orgaanista todellista pöhinää. Sehän oli nimenomaan niin kuin se pointti, koska siis sillä, kun kaikki etsi sitä haudattua koiraa, niin siitähän kirjoiteltiin somessa niin kuin jo silloin niin kuin paljon ja sitten sieltä se vuosi myöskin perinteiseen dinosaurusmediaan ja näin ollen niin Nordnetin tietoisuus asiakkaiden keskuudessa niin kuin otti sellaisen
aimon harppauksen. Giganttisen loikan. Se on totta, että silloin varmaan tehtiin jonkunnäköinen ensimmäinen lanseerauskampanja, että hei, nyt meillä on tämmöinen rahasto tulossa, että, että se on tämmöinen ja tutustu tähän ja niin poispäin. Mutta juurikaan sen jälkeen mitä markkinointia tarvinnut tehdä. Tämä on uusi tyyli, minkä periaatteessa tuo Elon Musk on ominut niin kuin Teslalle sen jälkeen, kun se huomasi, miten hyvä tämä lanseeraustyyli oli sitten, että ei hänkään niin kuin markkinoi oikeastaan autoa, hän tekee sitä pöhinää muilla tavoin. Joo. Ja sitten porukka on niin innoissaan siitä Teslasta. Kyllä se yleensä on, että jos sä teet niin kuin paremman tuotteen kuin mitä markkinoilta ylipäätään se löytyy, niin se on ihan hyvä strategia. Se on se ainoa tyyli, niin kuin ainoa keino, millä oikeasti pystyy suomalaisella markkinoinnilla voittaa markkinoita. Siis suomalaiset, kunhan aina niin kuin haluaa tehdä sen parhaimman tuotteen ja sitten ne ajattelee, että se myy itsensä, niin jos sä oikeasti pystyt siihen, että se on niin kuin selkeästi näin, että se tuote on parempi kuin mikään muu, mitä markkinoilta löytyy, niin silloin se lähtee. Niin silloin alkuvaiheessa tavoitettiin ne tämmöiset jo sijoitusmarkkinoilla olevat heavy userit helposti. Mutta sitten heti seuraavana vuonna 2015 starttasi Rahapodi ja siitä eteenpäin siellä on nostettu esiin tämmöistä mantraa. Mikä se mahtoi olla? Muistatko vielä? Voisikohan se olla se yksi aika tuttu mantra? Montakin mantraa meillä on, mutta tämä ehkä meillä on monta mantraa. Joo, eli mantra siitä, että itse kunkin tulisi sijoittaa kustannustehokkaasti osakemarkkinoille, osakkeisiin, joko suoraan tai vielä tehokkaammin osakeindeksirahastojen kautta pitkäjänteisesti. Tämä on niin kuin se keino, millä kuka tahansa vaurastuu varmasti. Ja siinä yhteydessä, niin tämähän oli kuten nakutettu semmoinen tuote, että tällähän se onnistuu. Ja musta tuntuu, että mut rekrytoitiin vaan niin kuin sen takia, että mä tulisin tänne jauhaa tätä totuutta. Puhuvana päänä puhut tästä mantrasta joka yhteydessä. Joo, mun työsuhdehan oli 2 kuukautta vanha, kun Superrahasto Suomi lanseerattiin. En tiedä sitten, oliko ne täällä jotkut isot aivot, Big Giant Head, miettinyt näitä asioita vähän niin kuin isommin ja laajemmin. Niin, että jos laskee 1+1, niin se voi ollakin 3. Niin, että siis niin kun, vaikka mä sitten olin käynyt siellä Ruotsissa muissakin hommissa, mutta ehkä Suomessa, kun olin Seelikson rahastoyhtiön toimitusjohtaja ja Seeliksonilla oli hevisti indeksirahastoja ja näin, niin ehkä siinä oli jo niin kuin tietyllä tapaa leimautunut sellainen indeksirahasto puolesta puhuja leima otsaan, vaikka sitten kävin siellä niin kuin Darksidein puolella myöskin, eli East Capitalilla toimarina ja sitten Amanda Capitalilla pääomasijoitusyhtiöllä toimarina, jotka on niin kuin siis taas ihan muita juttuja, niin ehkä siellä kuitenkin oli jäänyt sellainen niin kuin indeksirahaston niin kuin puolesta puhujan leima otsaan ja sen takia niin kuin mut rekrytoitiin vastoin kaikkien odotuksia. Mutta sitä mantraa pitkäjänteisesti, kustannustehokkaasti, pitkäjänteisesti, kustannustehokkaasti. Sitä kun hoettiin... Pitkäjänteisesti, kustannustehokkaasti osakeindeksirahastoon. No silloin meillä on monta variaatiota tästä. No. Niin, mutta joka tapauksessa niin sitä kun hoettiin Rahapodissa, niin jo rupesi tapahtuu. Kyllä. 2000 asiakasta keskimäärin kuukaudessa sieltä alosta tähän päivään asti on niin kuin hypännyt kelkkaan mukaan. Kyllä. Eli se on yli 20 000 vuodessa, 0 yli 200 000 tässä vajassa 9 vuodessa. Joo, ja se on jännä juttu, että niin kun ollaan ollut Ruotsissa sijoitusalalla ja sitten Suomessa sijoitusalalla, niin vaikuttaa siltä, että varsinkin suomalainen insinöörikansa on sellainen, jolle tämä niin kuin ilmaisuus on niin kuin purru isosti. Että se Suomen superrahasto on kehittynyt niin kuin paljon tiukemmin kuin Ruotsissa tietenkin. No siellä toisaalta oli kilpailuakin, mutta kuitenkin näin, että se superrahasto Suomihan oli aivan niin kuin ilmiömäinen se kasvu. Vai onko Rahapodilla ollut näppissä pelissä tässä, että Rahapodihan ei toimi Ruotsissa kovinkaan aktiivisesti? No kyllähän se näin on, että siis ihan ainoastaan ja vain niin kuin Rahapodin niin kuin valistuksen myötä niin tämä tietoisuus on jalkautunut
kansan syvien rivien keskuuteen. Ja just jalkautuminen, se on se siltä, että niin. ei pelkästään se ylhäällä norsuluutornissa puhuta asioista, vaan se sinne jalkautetaan se sinne ruohonjuuritasolle. Joo, siis meidän työnantajahan oli vaan se, joka tuotti tällaisen hyvän tuotteen, jolla olisi edelleen vain 57 osuudenomistajaa. Se on siellä sinne pöytälaatikkoon, jos ei joku olisi kertonut siitä. Niin, ja mehän ollaan siis Rahapodissa tietenkin, niin ainoastaan ja vain Rahapodin ansiosta, niin täällähän siitähän se johtuu tämä menestys, että jos nyt totta puhutaan, niin ei tätä nyt kannata niin kuin ihan hirveästi peitellä. Et kyllähän se niin kuin hyvä sanoa, että ei, päinvastoin kun mä tuossa äsken sanoin, niin eihän mikään tuote tosiaan myy itsensä, vaikka se olisikin maailman paras. Että kyllähän se vain ja ainoastaan Rahapodin ansiota tämän osalta. Kyllä se näin on. Mutta kertaapa vielä kuulijoille sitten, että jos tässä on niin kuin 2 pääkomponenttia tässä mantrassa, se pitkäjänteinen ja sitten se kustannustehokas, niin miksi ne on niin tärkeitä tässä sijoittamisessa? No ne, jotka on nähnyt sen Martinin korkoa korolle -esityksen YouTubesta, niin tietää tämän homman, mutta se on niin kuin periaatteessa näin, että jos mieltää sellaisen kellonmuotoisen, vanhan kirkonkellon muotoisen käyrän niin kuin kuvaajassa. Ja siinä korkeammalla kohdalla niin siinä kulkee sellainen katkoviiva. Ja se edustaa sitä jonkun markkinan tuottoa. Puhutaan nyt esimerkiksi Helsingin pörssin keskimääräistä vuotuista tuottoa viimeisen 30 vuoden ajalta. Joo. Niin sitten jos kuvitellaan, että me saataisiin kaikki ne sijoittajat, jotka on sijoittanut Helsingin pörssiin, niin heidän saamansa tuotto, keskimääräinen vuotuinen tuotto iskettyy tähän samaan kuvaajaan, jossa on siis tämä kellonmuotoinen käppyrä, jossa katkoviiva keskellä, niin me nähdään, että suurin osa sijoittajista on saanut suunnilleen saman tuoton kuin markkinat, siis näin, mutta sitten jotkut onnelliset on saanut vähän parempaa tuottoa, prosentin ehkä 2, sitten vähän onnettomammat on saanut prosentin ehkä 2 huonompaa keskimääräistä vuotuista tuottoa kuin se markkina. Mutta se pointti on se, että nämä sijoittajien saamat tuotot, niin ne jakautuu tasan sen markkinapaikan keskimääräisen vuotuisen tuoton ympärille, eikö niin? Joo. Koska kaikki sijoittajathan samalta aikajaksolta, niin ei voi saada parempaa tuottoa kuin markkina. Niin keskimäärin. Joo. Niin keskimäärin, koska silloinhan se markkinatuotto on siellä ylempänä. Joo, make sense, joo. Eli näin, että se kellonmuotoinen käppyrä, niin siellä on niinku yhtä paljon sellaisia, jotka on saanut vähän vähempää keskimääräistä vuotuista tuottoa kuin markkina, kuin sellaisia, jotka on saanut keskimääräistä vuotuista parempaa tuottoa kuin markkinan keskimäärin. Mutta tämä on siis ennen kuluja. Nyt jos sä otat tästä niin kuin jakaumasta näitä sijoittajilta sellaisen prosentin pois keskimääräisiä vuotuisia kuluja, vaan prosentti, joka on siis aika halpaa, niin tämä niin kuin kellonmuotoinen jakauma siirtyy sitten kuvaajassa vasemmalle ja osoittautuu, että 3/4 sijoittajista, joilla on sijoittamiseen liittyviä kuluja siitä, kun ne sijoittaa markkinoille, niin 3/4 jää tälle indeksituotolle, tälle kustannustehokkaalle nollakuluilliselle indeksituotolle. Okay? Ja koska se on näin, niin siitä seuraa, että minimoimalla kulut esimerkiksi nollaan, niin sä tiedät jo tänään, että suhteessa kaikkiin muihin sijoittajiin 30, 40, 20 vuoden kuluttua, niin se sun saama tuotto kuuluu siihen ylimpään 4/4 siitä, mitä kaikki muut sijoittajat saisi. Koska 3/4 häviää sille kyseiselle markkinatuotolle, niin jos sä minimoit ne kulut siihen nollaan, niin sä oot just siinä niin kuin rajapinnassa, kuulut siihen ylimpään 4/4 siitä porukasta, joka saa niin kuin siis sitä parhaimpaa tuottoa. Ja sä tiedät sen tänään. Se ei ole niin kuin venaus tai arvaus tai toivotaan, vaan sä tiedät sen tänään. Eli maksamalla 0, niin sä tiedät tänään, että sä et tule saamaan paranta tuottoa koko markkinalla, mutta sä tiedät tänään, että sä kuulut siihen ylimpään 4/4 kaikista sijoittajista. Tämä on matematiikkaa, puhdasta matematiikkaa. Tämä on puhdasta matematiikkaa ja tästä on niin kuin siinä mielessä turha väitellä, mutta että tämä on niin kuin tavallaan se indeksisijoittamisen logiikka, ja nyt sitten kun tuli tällainen rahasto, jossa kulut oli 0,
niin sehän oli kuin nakutettu, että siinähän se sitten on. Et sijoittamalla siihen, niin sä tiedät, että pitkässä juoksussa, ei niin kuin ensi viikolla tai puolen vuoden kuluttua, mutta pitkässä juoksussa, kun lasketaan keskimääräistä vuotuista tuottoa, mitä sijoittajat on saanut joltain tietyltä markkinalta, niin sä tiedät jo tänään, että se sun nollakuluinen sijoitus sijoittuu siihen ylimpään neljännekseen kaikkiin muihin sijoittajien nähden. Ja se on niin kuin se briljanttius tässä indeksisijoittamisessa. Ja nopeasti täytyy sitten kommentoida sitä, koska monet meidän kuulijat on kohtalaisen fiksuja, niin ne sitten ajattelee itse, mikä on suotavaa, ja sitten kysyvät sitä, että no miten käy, jos kaikki yhtäkkiä sitten sijoittaakin tällaisiin indeksirahastoihin, vaikka tämä nyt ei liity tähän superrahastoon tai tähän rahastoon, mistä me nyt tänään puhutaan, niin joka tapauksessa niin sehän olisi vähän huono juttu, jos kaikki sijoittaisi nollakululla markkinoille, niin kuka sitten niin kuin, sitten poistuu se mekanismi, jolle pidetään huolta siitä, että jonkun yksittäisen osakkeen hinta on niin kuin keskimäärin oikein hinnoiteltu, kun kukaan ei kaiva niitä tuloksia ja ei vitsi kysy toimarilta, että mitä menee. Todettakoon, että Jenkkilässä siis tosiaan tämä kehitys näiden kustannustehokkaiden indeksirahastojen osalta on mennyt siihen, että suuri niin kuin, enemmistö rahastoihin sijoitetusta varoista, mitä tällä hetkellä Jenkkilä on sijoitettu, niin on tällaisissa kustannustehokkaissa indeksirahastoissa. Eli se on ihan validi pointti, mutta tässä on niin kuin hyvä huomata nyt sitten se, että näitä indeksirahastoja on niin kuin, moneen tyyliin ja moneen näkemykseen jo valmiiksi paketoitu. Eli se, että indeksirahasto on harvemmin sellainen koko markkinatyyppinen indeksirahasto, vaan on kaiken näköistä small cap value-tyyppistä indeksirahastoa, on osingonmaksajat indeksirahastoa, on megatrendirahastoa ja näin. Eli se on niinku periaatteessa hyvin näkemyksellisiä indeksirahastoja, jotka siis edustavat jonkunnäköistä bettiä. Ja kyllä nekin käy kauppaa. Ja totta kai ne käy kauppaa, mutta siis se pointti on just se, että ne on tällaisia niin kuin, klustereita tietynlaisia ominaisuuksia omaavista yrityksistä, yhtiöistä. Ja näin ollen, jos joku iso eläkeyhtiö miettii, että heittosaako nyt mä uskon tällaisiin momentum-firmoihin, niin sitten ne alkaa niin kuin, laittaa ne fyrkat siihen momentum-indeksirahastoon, koska se on se betti, minkä ne haluaa ottaa. Ei ne halua ottaa yksittäistä niin kuin yritysbettiä välttämättä, vaan ne haluaa niin kuin, uskoa siihen momentum-asiaan. Ja silloin sille on olemassa indeksirahasto. Ja näin ollen, niin nämä kaikki rahat ei sitten kuitenkaan hakeudu vain niin kuin, tyhmästi kaikkiin yrityksiin, vaan ne hakeutuu tällaisissa klustereissa tietynlaisia ominaisuuksia omaaviin yhtiöihin enenevässä määrin tänä päivänä. No niin, se tuli selvennettyä tuossa, että jos ton sisäistää, niin riittääkö toi monelle sijoittajalle markkinan ymmärtämiseksi, että niin pitkäjänteisesti ja minimoi kulut, niin sillä pääsee aika pitkälle. Ymmärtää sen, että kun minimoi kulut nollaan tai lähes nollaan, niin sä tiedät jo tänään, että se kyseisen sijoituksen menestys suhteessa muihin sijoittajiin, niin se kuuluu siihen ylimpään neljännekseen. Eli sulla menee hyvin. Ja sä tiedät sen tänään, että se ei ole arvausta, vaan se on niin kuin varmaa. Ja se on toki suhteellista tuottoa, mutta siis suhteellisesta tuotosta nyt yleensä halutaan puhua. Et se on yksinkertaista, läpinäkyvää ja äärimmäisen tehokasta. Ja se on nimenomaan se ainoa asia, joka varmasti toimii markkinoilla pitkässä juoksussa. Sitten jos aletaan, tässä tulee se ongelma, että sitten jos alat ottaa näkemystä asioista, niin sitten ei tiedetä ihan, miten siinä sitten loppupeleissä käy. Se voi olla, että sulla kävi säkä ja sä lyöt sen indeksituotonkin heittämällä tai näin, mutta tilastollisesti niin 3/4 todennäköisyydellä sä häviät sille indeksille. Mutta se pointti on se, että heti kun sä alat itse tekemään ja sörkkemään sitä kuviota, niin suhteessa markkinatuottoon, niin sä et enää tiedä, mihin sä päädyt 2, 3, 40 vuoden kuluttua. Muistatko, kun tässä matkan varrella jossain vaiheessa jahtasit piiloindeksirahastoja täällä Helsingin markkinalla? Eli piiloindeksirahasto on rahasto, joka on oikeasti indeksirahasto, mutta
väittää olevansa jotain aivan muuta, mutta kuitenkin toimii kuin indeksirahasto. Ja erona indeksirahasto on se, että perii kuitenkin massiivisen paljon enemmän kuluja. Joo, siis tämähän on sellainen asia, mikä sitten on aika lailla huolestuttavaa, mutta että siis käännetään ehkä toisenpäin, että rahasto myydään aktiivisesti hallinnointuna, eli siellä joku guru sijoittaa. Salkun hoitaa aamusta iltaan, katsoo markkinoita ja tekee fiksuja päätöksiä. Ostaa ja vaihtaa ja varastaa yksin tai tiimivoimin tai mitä ikinä. Nämä perusteluthan on yleensä niin kuin mitä mielikuvituksellisimpia. Ja siitä, että tehdään niin kuin näennäisesti hikihatussa hommia, niin sitten velotetaan 1,5%, 2%, 2,5% hallinnointipalkkiota tästä. Ja sitten kuitenkin sen rahaston salkun sisältö eroaa 5% siitä indeksistä. Tämä on niin sanottua piiloindeksirahastoa, eli laskutetaan mielikuvasta ja tehdään niin kuin samaa kuin huomattavasti halvempi, jopa nollakuluinen rahasto. Et se on niin kuin, ja tässä niin kuin hyvä huomio, meinasin just pudota siihen ansaan, että mä sanon, että laskutetaan Mersut ja toimitetaan niin kuin Fiatia, mutta se pointtihan on just näin, että niin kuin sijoittamisessa pätee tämä hullunkurinnan ominaisuus, että niin kuin maksamalla vähemmän saat enemmän. Et se on niin kuin toisinpäin. Mutta jos sä laskutat Mersu, niin toimita myös se Mersu. Mutta jos sä laskutat se Fiat, niin sitten se pitää myös olla se Fiat, eikö näin? No joo, mutta siis paitsi, että se on just näin, että itse asiassa niin kun sijoitusmaailmassa se Ferrari on se halvin. Et se ei maksa mitään, niin sitten sä saat Ferrarin. Mutta jottei tämä tulisi liian helpoksi, että silloin kun tämä rahasto lähti liikkeelle, se oli seksikkäästi superrahasto Suomi. Yeah. Monta S-kirjainta ja oikein semmoinen, että tämä niinku super, että tämä ei voi epäonnistua. Superfonden Sverige. Joo. Mutta sitten kävi sillä tavalla, että Ruotsissa paikallinen finanssiviranomainen taisi hermostua, kun siellä oli monta muutakin tuotetta siellä finanssimarkkinoilla, jotka oli super. Ja sieltä tuli niinku ultimaattumet, että hemmetti sentään, nyt näistä on niinku päästävä eroon. Eli nyt keksitte niille ihan normaalit nimet näille tuotteille. Joo, alalle normaalit, mutta ei kuolevaiselle ihmiselle ei todellakaan normaalit nimet. No siinä vaiheessa se sitten piti muuttaa. Siitä tuli Nordnet indeksirahasto Suomi. Joo. Ei ollut mikään jäätävä iso muutos. Ei vielä. Ja sinänsä sehän nyt kertoo aika paljon, mitä se tekee sitten. Kyllä. Ehkä jopa paremmin kuin se, että superrahas. Mitä se nyt tarkoittaa? Siis, että kuka nyt tietää, että mihin se sijoittaa? Mutta jos on niin kuin indeksirahasto Suomi, niin se kuulostaa siltä. Kyllä. Ja sitten joka vaiheessa myös Nordnet rohkaistui ja perusti oman rahastoyhtiön. Joo. Ja että se ei ole enää Öhman, joka hallinnoi näitä, vaan sitten Nordnet Fonder. Niin, Nordnet Fonder muuttui tässä. Eikä siinä vielä kaikki. Niin kuin kunnon tarinassa ja matkalla ja muutoksissa, niin myös tässä, että sitten tämmöiset viherarvot, ESG. Kestävän kehityksen arvot. Kestävän kehityksen arvot, ne lyö tässä finanssimarkkinallakin niin kovaa läpi. Ja myös tästä Nordnet indeksirahasto Suomesta tuli tämmöinen ESG-rahasto. Ja se tarkoitti sitä, että muutakin kuin, että sinne nimeen lisättiin ESG loppuun. Ja se ESG tulee tästä Environmental Social Governance. Joo, eli siinä otetaan niinku huomioon ympäristötekijät, yhteiskuntatekijät ja sitten se, että hyvä hallintotavat. Joo, ja se tarkoitti myös sitä, että samalla vähän justerattiin täällä Helsingin pörssissä, että se vertailuindeksi ei enää ollutkaan ne Helsingin pörssin 25 vaihdetunta yhtiötä, vaan Helsingin pörssin 25 vaihdetunta hyvisyhtiötä. Niin. Eli eri indeksi. Eri indeksi. Eli tarkoittaa sitä, että sieltä tipahti samassa yhteydessä siitä vertailuindeksistä 2 pahisyhtiötä pois. Kyllä. Fortum ja Neste. Voi niitä pahiksia. Joo. Niin ihan vaan sen takia, että siellä on kokonainen toimiala tästä vertailuindeksistä poistettu, se on oil and gas. Eli näillä firmoilla on liian iso painoarvo niiden bisneksessä, tässä oil and gasissa, niin sen takia ne on pahisyhtiöitä.
Sen niitä takia ei se on hyväksytä tähän indeksiin, jossa mun täytyy lukea tämä äänen, jonka indeksin nimi on siis tällainen. Onko kaikki kuulolla? Joo, anna tulla. OMXH25 ESGGI indeksi. Kyllä. Muistatko tän nyt ulkoa? Muistan. No niin, hienoa. Ei mennään sitten eteenpäin. Joo. Mutta siis tämä on siis tämä niin sanottu ESG-indeksi, versio tästä OMX H25 ja sitten se on GI, joka muistaakseni tarkoittaa sitä, että se on tuottoindeksi, eli siinä on osinkotuotto huomioitu. Joo. Ja se tarkoittaa sitä, että kun sieltä 2 firmaa tipahtaa pois, niin sieltä otetaan sitten 2 seuraavaa, jotka on siinä niin kuin tyrkyläisiä indeksiin, jotka on hyvisyhtiöitä. Niin. Ne pääsee siihen mukaan. Joo. Eli tämän ESG-indeksin koostumus ei ole ihan samanlainen, eikä tuotto ihan samanlainen. Se voi olla parempi tai huonompi kuin tämän alkuperäisen, mutta sulle tulee hyvä mieli, kun sä sijoitat kestävän kehityksen kaltaisesti nyt tässä. Juuri näin. Onko tässä nyt mitään niin kuin iso ongelmaa sitten, tämmöiset muotivirtaukset muuttaa näitä sijoituksia? No siis muotivirtaus on sama kuin megatrendi ja siinä mielessä niin periaatteessa kaikki yhtiöt, jotka on sitten ESG-kelpoisia, niin ne on saanut varmaan jonkunnäköistä niin kuin myötätuolta tässä viimeisten vuosien aikana. Ongelma tässä on se, että onko esimerkiksi Neste niin kuin pahisyhtiö, jos se on niin kuin kulkee oman alansa ehdottomassa kärjessä, mitä tähän niin kuin ympäristötekijöihin tulee. Mitä ihmettä, Martin? Tuolla Porvoossa jalostamolla tulee joku fossiilista öljyä, diiseliä ja bensaa liukuhihnalta vai putkesta? kai se siellä putkessa, pipelineissa mä kuulun, isot pojat puhuu pipelineista, niin kai ehkä se siellä pipelineissa kulkee. Mutta Nestehän voi tehdä comebackin myös tähän ESG-indeksiin siinä vaiheessa, kun se on muovautunut hyvisyhtiöksi. Joo, mutta siinäkin nyt sitten on ollut niin kuin aikamoista vääntöä. Nestehän on ollut aikamoisessa ristitulessa siitä, että onko tämä uusiutuva öljy, niin onko se uusiutuvaa vai eikö se ole, ja onko se pahaa vai eikö se ole. Ja tässä niin kuin tavallaan tullaan tähän niin kuin näihin ongelmiin, että nämä määritteet, joilla haetaan siis sinänsä hyviä vaikutuksia, niin sitten ne määritteistä on niin kuin sellainen vääntö, että niin kuin sitä ei erkkikään ota selvää. Mutta niin kuin keskiverto normaalille tavis-ihmiselle, niin tätä ESG-määritettä viritetään ja tehostetaan ja parannetaan siis kuitenkin koko ajan, että kehitys kehittyy. Joo, ehkä vielä semmoisena mainintana tässä myös nämä sisarrahastot, tämä Ruotsin indeksirahasto ja Tanskan indeksirahasto, ne muuttu myös tämmöisiksi ESG-rahastoiksi samassa yhteydessä ja sielläkin se vertailuindeksi muuttui sitten vastaavaksi ESG-indeksiksi, mutta Norjassa koko maa on niin pahis. Se on öljypalveluteollisuutta, öljyteollisuutta, kaikkea mitä liittyy öljyyn. Että siellä itse asiassa, jos sieltä otetaan ne isot firmat, jotka muodostaa nyt tällä hetkellä sen rahaston, ja sieltä otettaisiin pois nämä tämmöiset näin määritetyt pahikset. Niin, näin määritetyt pahikset. Ei sinne jäisi mitään jäljelle. No yksi lohifirma. Yksi lohifirma ehkä. Niin sen takia sitä muutosta siellä ei voida tehdä. Että se eroisi niin paljon siitä markkinatuotosta, että siinä olisi niinku mitään järkeä siinä koko hommassa. No et en tiedä, joko niistä tulee hyvisfirmoja jossain vaiheessa ja muutos tapahtuu tai sitten ei, who knows. Juuri näin. No sitten hei, mitäs nyt seuraavaksi? Meiltä monesti kysytään, tulee aina kysymyksiä, että no milloin nyt tähän Nordnet indeksirahasto Suomi ESG laittaa kulu? Milloin siihen tulee hallinnointipalkkio tai merkintäpalkkio tai lunastuspalkkio? Tai olet sijoittanut tähän palkkio tai hallinnointipalkkio tai joku muu palkkio. No mitäs me vastataan aina näihin? No, levitellään käsi. Joo, eihän sitä koskaan kukaan osaa tuohon sanoa yhtään mitään, mutta että toistaiseksi ei ole tullut ja sillä mennään. No sitten on myös se, että okei, jos tämä kasvaa ja kasvaa ja kasvaa, niin voiko tämä niinku kasvaa loputtomasti? Suljetaanko se siinä vaiheessa, että lyödään liinat kiinni, että ei enää uusia sijoittajia? No siis periaatteessa, mutta toisaalta mitä isommaksi tämä kasvaa, niin sen niin kuin järkevämpää se on sitten yhtä lailla niin kuin pitää sitten nolla kuluisena. Että se on jopa se pyörittäminen on kustannustehokkaampaa, skaalautuu jopa paremmin. Kyllä, juuri näin. Ja sitten niin kuin työnantajan tai Nordnetin
silmillä katsottuna, niin se on just se sisäänheitotuotte. Että jos sitten niin kun asiakkaana sortuu kaiken näköiseen hilavitkuttimeen, joka maksaa hemmetisti, niin se on vähän niin kuin se vastuu, mikä itse kunkin pitää sitten omalta osaltaan niin kuin ottaa, eikö niin? On. Ja tehdään myöskin tällainen niin kuin määritelmä selväksi, että on siis olemassa esimerkiksi sijoitustyylejä, jossa niin korkeammat kulut on perusteltuja. Esimerkiksi kehittyvillä markkinoilla niin se on huomattavasti hankalampaa ja työlämpää pyörittää sellaista sijoitussalkkua sellaisilla markkinoilla, frontier-markkinoista puhumattakaan. Ja varsinkin, jos se tehdään oikein, eli silloin kun olin East Capitalilla, niin siellä tosiaan roudattiin sitä Samsonitea niin kuin poikki halki ja pinoon pitkin markkinoita ja puhuttiin sitä paikalliskieltä ja käytiin tapaamassa niitä paikallisia tyyppejä Venäjällä silloin ja Itä-Euroopassa ja Kiinassa ja nykyään myöskin Etelä-Amerikassa. Sä voit niinku tehdä näitä asioita niinku oikein, eli hakemalla sitä niinku informaatiota ja etua, joka on niinku se koko kehittyvien markkinoiden pointti, että se ei ole niin tehokas markkina, niin näin ollen tällaisella niinku aktiivisella otteella, että ei osta siellä indeksiä, vaan käy kääntämässä kiviä, mitä muut liitoraidat ei vitsi tehdä, niin sä saat tällaista informaatioetua. Löydät niitä kultahippusia ja vältyt niistä niin kuin pommeista niin, että sä oikeasti saat aikaiseksi lisäarvoa siihen rahastoon. Niin esimerkiksi tällaisissa tapauksissa niin korkeampi hallinnointipalkkio voi olla ihan perusteltu. Että ei tämä nyt millään tavalla mustavalkoista ole. Sitten on jotain ETF-rahastoa, indeksirahastoa, jotka sijoittaa jonkun tietyn nishin mukaisesti, eli esimerkiksi small cap value, niin ne on tyypillisesti kalliimpia kuin tällaiset lähes nollakuluiset rahastot. Että kyllä näitä niin kuin poikkeuksiakin löytyy, mutta se pointtihan on se, että se hyvä niin kuin nyrkkisääntö on niin kuin se, että laittaa suurimman osan niin kuin salkustaan kustannustehokkaasti, niin sit voit maksaa vähän enemmän niistä joistain lainausmerkeissä maustesijoituksista, koska sun koko sijoitusvarallisuuden vuotuinen kulu pysyy edelleenkin kuitenkin siis jossain 0,10-0,2 alla. Mistä me otetaan nyt seuraavaksi meille Rahapodissa tavoite? Ja nyt jos tämä on jo Suomen suosituin, eli eniten osuudenomistajia tällä rahastolla. Mä kattelin Euroclearin tilastoista, että näyttäisi olevan, että Nordealla ja Nokialla on Suomessa vielä enemmän osakkeenomistajia kuin tällä. Niin. Jos me tää Rahapodissa nyt otettaisiin jonkunnäköinen tavoite, että piestään ne mahdollisimman nopeasti. Tehdään tästä Suomen suosituin finanssiinstrumentti. Joo. Olisiko se semmoinen hyvä, mitä kohti me tässä painettaisiin nyt napilaudas hommia? No mun mielestä on, että ne kuulijat, joilla alkaa niinku verisuoni pullottaa ohimolla siitä, että me ollaan nyt tuotesijoitusjaksoa tässä tekemässä, niin ihan vaan muistutuksessa, että Nuunethan ei tosiaan tienaa täällä yhtään mitään. Et siinä mielessä niin tiedä meneekö tämä kaupallisuuden piikkiin, mutta koska kaupallisuudessa vähän niin kuin lähtökohtaisesti se pointti on se, että tehdään jonkunnäköistä tuottoa asioilla. Mutta mä oon niin kuin siitäkin niin tai näin, niin mä oon ehdottomasti ja niin kuin vahvasti sitä mieltä, että nollakuluinen rahasto ja siitä tietoisuutta levittämällä, niin tästä pitäisi ehdottomasti tehdä 5,5 miljoonaa suomalaisen peruspilari jokaisen salkkuun. Ei nyt ehkä peruspilari, mutta ainakin niin kuin yksi peruspilareista jokaisen salkkuun. Voiko jokainen suomalainen ottaa tämän itselleen? Totta kai. Kestääkö tämä markkina sitä? Riippuu, miten isolla rahalla sitä otetaan, mutta että tyypillisesti, jos puhutaan niin kuin sijoitusrahastosta, niin se on se 20-80-sääntö, että niin kuin 20% rahaston osuuden omistaja omistaa 80% siitä koko rahastosta. Nyt jos me puhutaan siitä, että me halutaan levittää tätä ilosanomaa kansan syvien rivien keskuuteen, niin tämä ei ole niin kuin ongelma. No niin, siinä olisikin tavoite, että 5,5 miljoonaa osuudenomistajaa, Nordnet, indeksirahasto Suomi ESG:lle. Joo, ja yksi hyvä lähtökohta voisi esimerkiksi olla se,
eläkeuudistus, mitä Suomeen niin kuin ikään kuin tarvittaisiin. Eli meillä on hyvä eläkejärjestelmä, mutta se on sairaan kallis. Tosiaan 25% työnantajan palkkakuluista menee tällä hetkellä eläkejärjestelmän ylläpitoon. Ja puhumattakaan siitä ne työeläkeyhtiöt, kuinka paljon ne törsää oikeasti niitä rahoja kaiken näköisiin kulupotteihin. Sekin. Ja näin ollen esimerkiksi Solidiumin enää vaivaset 7,5 miljardia, niitä oli vielä 20 miljardia silloin, kun superrahasto lanseerattiin, nyt niitä on enää 7,5, ja se ei johdu siitä, että markkinat on kyykännyt, vaan siellä on poliitikot ollut olkapäätä myöten hillopurkissa, niin ne rahat voisi siirtää, ottaa ja laittaa tällaiseksi sijoitukseksi niin, että korvamerkitään jokaiselle vastasyntyneelle suomalaiselle sellainen 5 000 euron sijoitus. Koska me tiedetään, että se 5 000 saat keskimäärin ostettua keskimääräisen suomalaisen eläkepotin jokaiselle suomalaiselle 5 000. Sen sijaan, että jokaisen suomalaisen palkasta nyysitään palkkakustannuksesta nyysitään 1/4 joka kuukausi tämän eläkehimmelin ylläpitoon. Se on kyllä sairasta. Niin tällä 5 000 se voitaisiin hoitaa, ja siihen 5 tonniin mä sanoisin, että tonnilla voisi laittaa sitten tällaisen nollakulurahastoon, Suomi-rahastoon, ja sitten ne 4 muuta tonnia niin sitten ulkomaille vastaaviin tuotteisiin. Joo. No tehdään nyt vielä kertaus. Me tullaan kuitenkin kysymään, että mikä tämä nyt oikeasti tämä tuote oli. Eli Nordnet indeksirahasto Suomi ESG, Suomen suosituin rahasto, sijoittaa tuo OMX H25 ESG GI-indeksin mukaan, ei merkitä lunastus- eikä hallinnointipalkkiota, fyysinen rahasto, eli se omistaa ne instrumentit, uudelleen sijoittaa osingot verotehokkaasti. Eli tässä vaiheessa verrattuna nyt vaikka suoraan sijoitukseen, missä sä maksat sitten näitä osinkoveroja siitä noin 1/4 joka kerta osinkoa kilahtaa, niin tässä se uudelleen sijoittaa osingot vähän samalla tavalla kuin osakesäästötilillä. Pääset mukaan 15 eurolla ihan vaan silleen, että jos kiinnostaa, niin ei ole paljon ei paljon vaadi. Se vaatii niin kuin 1,5 röökiäskin. Ja sitten mitä tämä nyt on tästä alusta, eli 9 vuodessa silloin 2014 kesäkuussa, kun tämä starttasi, se lähti 100 eurosta, oli 1 osuuden hinta. Ja rahastosta voi ostaa näitä osuuden osia, ei tarvitse ostaa kokonaisia osuuksia, sen takia se on määritelty 15 euroksi. Niin nykyään se hinta pyörii jossain 220. Kohdalla, että se on tullut semmoinen 120% ylös tästä. Niin, rahat on ylituplaantunut. Ihan niin kuin siis keskimäärin pitäisikin. Se on niin kuin tyypillisesti 8 vuoden välein tällaisena niin kuin akateemisena totuutena, niin noin vajaa 8 vuoden välein niin rahaston arvo tuplaantuu. Ja se tarkoittaa siis sitä, että kun se ensimmäisen 8 vuoden jälkeen tuplaantuu, niin sehän on kivaa, mutta sitten kun se tuplaantuu vielä seuraavan 8 vuoden aikana, niin sitten se jo kertynyt tuotto myöskin tuplaantuu, ja näin saadaan aikaiseksi sitä korkoa korolle ilmiötä, eli kiihtyvää, niin kuin sijoitetun pääomaan nähden, niin kiihtyvää tuottoa. Sitten vielä loppuu tämmöinen disclaimer, että mikään tässä jaksossa kerrottu asia ei nyt ole ostosuositus. Tämä on tarina siitä, miten nollasta lähdettiin liikkeelle. Nyt ollaan tämän rahaston osalta Suomen suosituin. Meidän pitäisi varmaan tehdä Rahapodissa samanlainen juttu, että mitä tapahtui 2015 ja missä me ollaan nyt sen osalta. Juuri näin. Ja tähän loppuun niin voisi vielä todeta, että samalla tavalla kuin Nordnet oli nyysinyt tämän idean niin kuin Avanzalta, tämän nollakulurahasto-idean, niin sitten näitähän myös löytyy rumpujen pärinää maailmalta. Ei nyt pilvin pimein, mutta kuitenkin. Eli esimerkiksi Vanguard Total Stock Market ETF, jonka koodi on VTI, niin siinä on noin 4000 amerikkalaista osakkeita koko skaalan yli, eli pieniä, keskisuuria ja isoja. Ja siinä on 0,03%
expense ratio, joka siis pitää sisällään kaikki kulut. Eli se on niin kuin käytännössä nolla. Eli jos sä sijoitat siihen 10 000, niin vuodessa sä maksat siitä ilosta sitten 3. Että 3 yksikköä rahaa, että onko se sitten dollareita tai näin, mutta että joka tapauksessa se on Vanguard Total Stock Market ETF, eli VTI, mutta sitten ei se siihen jää, ei siinä vielä kaikki. Vankkurihan siis toi tällaisen ETF, mutta sitten on Fidelityllä, rahastoyhtiö Fidelityllä on tällaisia tavallisia rahastoja niin sanotusti, jotka ei ole pörssilistattuja. Ja sitten näistä löytyy tällainen kuin Fidelity Zero Total Market Index Fund, koodi FZROX. Sen lisäksi niin 3 muuta. Luetaan nyt nekin tässä sitten samassa yhteydessä vähän kuin papereita lunttaa. Fidelity Zero Extended Market Index Fund, eli FZIPX, ja sitten vielä 3. Fidelity Zero Large Cap Index Fund, Faarao Niilo Iivari Lauri X, and the Fidelity Zero International Index Fund, mutta International kuulostaa paremmalta, FZ Iivari Lauri X. Ja nämä on siis nollakulurahastoja täysin, nämä tavalliset indeksirahastot. Ja niissä on tässä, jos otetaan tästä tämä Total Market Index Fundi, Fidelityn Total Market Index Fundi, joka eniten vastaa tätä Vankkurin ETF, jossa oli 4000 pahvia, niin tässä Fidelityn Total Market Fundissa on siis 3000 osaketta. Käytännössä se viimeinen 1000, niin se on niin pieni osuus siitä rahastosta, että nämä käytännössä käy käsi kädessä. Niiden tuotto- ja tracking-ero keskenään on niin kuin lähestulkoon nolla. Mutta siitäkin huolimatta, niin mun suositus on, että jos on 2 samanlaista rahastoa, niin kannattaa valita se ETF. Sä oot niin ETF-mies. No sille on ihan hyvät perustelut. Yhdysvalloissa niin rahastot eivät ole verottomia, niin jos se on ETF, niin se vähentää luovutusvoittoveroja siinä rahastossa, kun rahastossahan on osuudenomistajia, jotka merkitsee rahastoa ja sitten ne rahat pitää sijoittaa ja sitten toisaalta kun tulee paniikki, niin sitten ne myy, jolloin sitten rahastokin joutuu myymään niitä osakkeita, tulee mahdollisia luovutusvoittoja, rahasto joutuu verolle. Ja varsinkin ärsyttävää sellaiselle pitkäjänteiselle tekijälle, joka ei hötkyile, niin sitten joutuu maksamaan veroja muiden hötkyilystä. ETF:ssä tätä ongelmaa ei ole, koska sitä käytännössä menemättä nyt sen enempää näihin yksityiskohtiin, niin ETF-osuuksia luodaan sillä tavalla, että sinne rahastoon tuodaan valmis osakekori, joka vastaa täysin sitä rahastossa olevaa osakekoria. Eli näin ollen niin siihen ei synny luovutusvoittoveroja. Et se on niin kuin yksi ihan konkreettinen syy. Mites nyt kun moni saattoi kiinnostua näistä kuluista oikeasti tämän jakson kuunneltua, niin anna joku nyrkkisääntö, että mikä kulu on sun mielestä järkevä, koska silloin kun tämä starttasi, kulut erinäköisissä tuotteissa oli aivan toiset kuin ne on nykyään. Nykyään niin kuin, ei nyt miljoonia tuotteita, mutta kymmeniä tuotteita, missä kulut esimerkiksi tämmöisissä rahastoissa tai ETF-tyyppisissä rahastoissa on niin kuin, 5 beisaria, 10 beisaria tai alle 20 beisaria. Onko sulla semmoinen henkinen raja, minkä alle se pitää olla? Että se riippuu siitä, että minkä luonteinen sijoitus on kyseessä, mutta jos on kyseessä niin kuin kustannustehokas sijoitus. Eli sijoitat pitkäaikaisesti kustannustehokas, niin kuin mantra sanoo, niin. Mikä on nyt semmoinen raja, minkä ali tai yli se pitää olla, vai keskimäärinkö sinä sitä katselet aina? No kun ottaa nyt huomioon, että markkinat löytyy niin kuin ilmaisia tuotteita. Tässäkin nyt meillä on, niin kuin, me tiedetään siis Nordnet toimittaa niin kuin Suomen, Ruotsin ja Norjassa on niin kuin siis nollakustannusrahastoja. Ja maailmalta nyt tässä laskettiin just, löytyi kansainvälinen rahasto ja sitten 3 eri jenkkimarkkinoihin sijoittavaa rahastoa, jotka siis jenkkimarkkinathan on niin kuin siis suurin osa maailman osakemarkkinoista,
kyllähän se niin kuin koko ajan, kun tämä kilpailu kasvaa ja näitä nollarahastoja tulee lisää, niin kyllähän niin kuin lähtökohtaisesti nyt sitten niitä kannattaa hyödyntää, jos niitä voi hyödyntää. Mutta jos puhutaan jostain tällaisesta niin kuin happotestistä, niin en mä niin kuin lähtisi vaihtamaan rahastoja niin kuin, alle 0,3% niin kuin hintaerolla. Eli jos yksi maasta painaa, niin kuin maksaa 0,10 ja toinen vain maksaa 0,4, niin en mä nyt tiedä, kannattaako siitä ottaa luovutusvoittoa. Jos se harmittaa, niin sitten alkaa työntää sitä uutta rahaa siihen halvempaan. Mutta niin 0,3, jos me puhutaan tästä osuudesta salkkua, johon etsit tällaisia kustannustehokkaita, verotehokkaita vaihtoehtoja, johon sä voit sijoittaa ja vaan pitää haman tulevaisuuteen, eikä sun tarvitse ylipäätään miettiä niin kuin merkkareista tai osingoista tai näistä yhtään mitään, niin se 0,3 on mun mielestä hyvä nyrkkisääntö. Joo. Ja sitten yhtä lailla, niin kyllä mä tänä päivänä niin lähtisin siitä, että kokonaissalkun vuotuiset kulut, niin nekin pitäisi mielellään sitten alkaa pysyä sen niin kuin 0,3 alapuolella, ainakin nyt 0,6 alapuolella. Et jos puhutaan siitä, että sulla on niin kuin 3/4 salkusta kustannustehokkaasti niin kuin sijoitettu eri indeksirahastojen kautta, ja sitten sulla on jotain, joka maksaa vähän enemmän, niin se kokonaissalkun kulu pitäisi kyllä niin kuin pysyä alle 0,3 niin kuin vuotuista kulua. Eli jos maksaa alle 0,6 eli Fiatin, saako sillä sen Mersun? Sillä saa Ferrarin. Sillä saa Ferrarin. Joo, Formula 1. Aha, okei. Okay. Joo, juuri näin. All right. Hei, mä luulen, että tässä oli kaikki tältä erää tästä. Nyt oli hardcore-sijoitusaihe. Laittakaa palautetta, mitä tykkäsitte, tehdäänkö joskus uusia tämmöisiä HC-sijoitusaiheita vai keksitäänkö jotain aivan muuta. Ja kun me ollaan näin laiskoja, niin nyt me tuotiin tähän pöytään niin Vancouverin ja Fidelityn 4 nollakustannusrahastoa Nordnetin 3 nollakustannusrahaston lisäksi. Eli meillä on Pohjois-Eurooppa katettuna, sitten meillä on international-markkinat katettuna, koska yksi Fidelityn rahastoista sijoitti kansainvälisille markkinoille. Se täytyy tosin katsoa, miten iso osuus siitä on jenkkilään, mutta joka tapauksessa sitten siellä oli 3 niin kuin jenkkimarkkinarahastoa nollakuluista. Löydättekö Euroopasta muualta kuin Pohjoismaista sellaista nollakulurahastoa? Sanoit nyt pienen kotitehtävän tässä. Joo, tai Aasiasta. Että tehdään tällainen joukkoistautumisharjoitus tässä yhteydessä. Joo. Kun me ollaan jo, niin kuin lähestytään sitä boomer-rajaa, niin me aletaan vaan, niin kuin, me laiskistutaan päivä päivältä, niin tällainen heitetään tonne eetteriin. No niin, ei muuta kuin kohti ensi viikkoa. Yes, moi moi. Moi.